lisää liikettä! No niin, oikein hyvää helatusta. Aamupäivää teille, luonnon ystävät, koirien ystävät ja muutenkin hyvät kaverit. Käynnistetään tämä nyt sitten virallisesti tämä tapahtuma ja annetaan puheenvuoroa Kati Vähäsarjalle, joka edustaa Metsähallitusta ja on sitten melkoisessa vetovastuussa tästä koko tapahtumasta ja tästä myöskin eteenpäin. Tämän tapahtuman tarkoitus on tuoda esille tätä, että koirat tuottaa meille tosi paljon iloa, hyvinvointia ja liikuttaa kaiken ikäisiä. Täällä, tämä on nyt ensimmäistä kertaa Mustiran täällä. Se on tänne luotu ja toivotan, että tämä saa jatkoa sitten ympäri Suomea eri puolella. No niin, ja sitten ei muuta kuin lähdetään liikkeelle, vai mitä Kati? Joo, nauttikaa kovasti tästä hienosta kelistä ja mahtavista reiteistä. Huomatkaa, miten hienoja ja mahtavia vihreitä sammalmattoja tuolla reittien varsilla on. Voitte lähteä ihan omaa tahtia tästä liikkeelle. Hyvää juoksua ja kävelyä kaikille. Ja kun mä huudan täältä, että minne mennään, niin te osaatte kyllä vastata. Minne mennään? Metsään! Minne mennään? Metsään! Luonnossa on aina tosi paljon tekemistä. Tulee tosi hyvä mieli, kun näkee, miten iloiseksi koira tulee, kun vien sen polulle. Tykkään siitä, kun juostaan aina koiran kanssa metsäpolulle. Tykkään käydä metsässä, kun siellä saa olla rauhassa kavereiden ja perheen kanssa. Meidän mielestä metsä on paras paikka. Mun koira on mun paras kaveri. Mun koira on mun paras kaveri.